Antero, sä oot vasta julkaissut levyn bändisi kanssa, niin onko Suomen kansalla olla syytä huolissa, että oot siirtymässä kokonaan musiikin pariin? Mielenkiintoinen ja petollinen avaus, mutta sanotaan, että päätyö on edelleen päätyötä, mutta tämä tulee erittäin hyvänä kakkosena. Mitä hyötyä musiikin soittamisesta on urheiluselostamiselle? No oikeastaan on hirveän lähellä toisiaan, että koska musiikkihan on tietysti niin kuin mitä suurimmassa määrin rytmiä ja puhe on mitä suurimmassa määrin rytmiä. Ne täydentää oikein hyvin toisiaan ja kun siinä on jaksotusta ja tauotusta ja erilaisia nyanssien vaihteluja, niin oikeastaan sen parempaa yhdistelmää kuin selostaminen ja musiikki niin ei ole. Jos saisit olla yhden keikan verran jonkun, ihan minkä tahansa bändin rummuissa, mikä olisi yhtye ja mikä olisi keikkapaikkana? No mä sanoisin kyllä, että mun täytyy tähän tunnustaa, mulla on kaksi. Mä valitsen kyllä kaksi. Ja ensimmäinen on niistä tietysti Beatles. Ja silloin mä haluan olla tietenkin Ringo Starr. Ja sitten se voisi olla esimerkiksi tämmöinen Hollywood Bowl, tämmöinen ulkoilmateatteri, jossa Beatles on aikanaan tehnyt legendaarisia live-äänityksiä. Ja toinen on ehdottomasti sitten tietysti Creedence Clearwater Revival ja heidän rumpalinsa, joka oli Doc Clifford silloin aikanaan. Ja se voisi olla esimerkiksi täällä Katinkullassa, kun me räjähtäisiin pankki täällä. Milloin Antero Mertaranta itseään säästämällä pettää ihanalle ja ihanaa biisin? Tähän täytyy Suomen kansalle sanoa, että sitä kärsimysnäytelmää saatte vielä odottaa tovin.